Se on morjesta kaikille ja minä olen Random Nalle 78 ja tänään oli servuesittelyvideo tulossa joku päivä tässä. Ja mä ajattelin kuvata tämmöstä servua kun... mikäköhän tän nimi on? Mä en kyllä yhtään tiedä, mutta jos huomisitte jo, että tää on PvP, tämä servu, no mulla on ollut tonne, laitan tästä näin, PvP-servu ja mä nyt vähän näytän millainen tämä on. Elikkäs siis täältä saa niinku free XP, kun sä niinku meet tähän näin, ja saat sitä XPtä, niinku näette tuossa XP nousee koko ajan. Gold bar, eli tästä sä saat niinku kulta noita, mä nyt en näitä tarvi. Ja tästä sä saat shovelin, eli lapion. Sitäkään mä nyt tarvi. Ja pickaxe. Diamond tietenkin. Free XP taas. Sitten axe. Sitten golden appleja, niitä saa. Ne on normeja. Arroveita, niitä tulee sitten jonkun verran lisää. Noin, sitten bovi. Täältä saa bovinkin. Näin, mutta niin kuin huomasitte jo, you are no in a PvP-area, mikä nyt tuohon tulikaan. Ja sitten sword, tästä saa miekka ja sitten diamond helmet, eli kypärä. Sitten chestplate. Sitten leggings, eli nää mitkä housut onkaan ja bootsit sitten saa tosta. Ja sit täällä on sitten nää vielä. Ja sitten tästä saa tietenkin emeraldeja vielä. Millä mä en kyllä tee yhtään mitään. Ja eli jos kyllä varmaan jo näitte ton enchanttablen tossa. Minä ainakin näin se jo. Niin siitä voi sitten enchata nämä kaikki kamasin mitä sulla on, kun sä saat tietenkin sitä free XPtä. Nyt mä aloitan tässä nää mun armorit ja missä mun lolsword on tossa. Ja elikkä siis jos te joskus haluatte jotain kamaa, niin tulkaa tänne servuun. Mä pistän tohon kuvaukseen linkin tästä videosta ja mitä toi avastusta pyörii. Elikkä siis tää on tämmönen PvP-areena. Elikkä siis tossa punaisella ei voi, tän punaisen sisäpuolella ei voi hakata. Heitä vähän turhaa pois. Toi. Noin. Ja oi vaikka tosta. Elikkä tämmönen servu taas sitten on. Tää taisi olla tässä tää video, tästä taisi tulla vähän lyhkäsempi, mutta mä sille voi mitään. Ja sitten tietenkin tänne voi tehdä siis oman talon. Kun lähtee tonne päin juoksee niinku kauas pitkälle, niin kannattaa sinne vasta tehdä talo. Ja kannattaa tehdä ilmabeissi. Mulla ei kyllä omaa taloa vielä, mutta mä varmaan teen tässä kohta oman talon, lähden tekemään. Ja tosiaan, jos te haluatte joskus tulla tänne pelaamaan ja vaikka pelata mun kanssa tai jotain tämmöstä, niin laittakaa kommentteihin joku päivä ja aika, niin mä tuun kyllä sitten. Ja sitten hei, täällä oli vielä tämä. On tää korjauspaikka. Siis täällä ei, tämä ei ollut PvP. Ja täältä voi näin. Joo, kato, ei ole PvP. Elikkäs mä nyt niinku eipäs korjaakaan vielä. Tossa ja tossa. Niin. Tulkaa vaan tänne servuun, tää on ihan hyvä servu. Täällä ei nyt kauheasti porukkaa tällä hetkellä, niin
pistäkää sitten edelleenkin kommentteihin jotain juttuja, jos haluatte, että mä vaikka jotain uusia videoita, mitä mä tekisin. Niin nähdään sitten jos sä tulet tänne mun kanssa pelaamaan, niin nähdään sitten. Se on moro.